Eli ollaan täällä Korpinkolon mökillä, Peksin mökillä, ja tässä on tämmönen videokuvausprojekti ja ongintaprojekti nyt käynnissä ja alkuvalmistelut. Tytöt etsii kastematoja tuolla, Peksi laittaa tuossa onkeansa kuntoon ja mä laitan kopterin kuntoon, niin lähdetään mato-ongelle. Löytyykö matoja? Kaksi kappaletta. Kaksi matoa löytyy. Ei ole kauhean kuohkeita maata. Eli meillä on tässä tempussani käytössäni Angry Birds possu, onki, Phantom 2 ja GoPro. Tää on meidän juhannusonkivälineet. Idea on Phantom 2 napata tuolta ahven ja lentää se ja laskea se ahven tonne pönttöön. Särki käy myöskin. Katsotaan miten käy. Siihen, että saadaan kuvattua, että tuli kala. Nyt kohan meni pinnan alle. Kävi jo. Sieltä tulee. Pysy paikallaan ja koko. Missä sä meet? Mä en nää vittu. Jäätä vähän oikealle. Aivan törkeä. Ei vittu. Ei helvetti. Sinne meni. Ei vittu, mahtavaa. Yes, toimii.